Istunnon alussa virallisilla kunniakirjoilla palkittiin kuusi Karjalan Rahvahan liiton, Karjalan suomalaisten Inkeriliiton ja Vepsän kulttuuriseuran jäsentä heidän suuresta panoksestaan oman kulttuurinsa ja kielensä vaalimiseen ja edistämiseen. Kunniakirjalla palkittiin myös kollegamme kameramies Vladimir Slavov aktiivisesta osallistumisesta kansallista kulttuuria koskevaan hankkeeseen. Tilaisuudessa pohdittiin Suomen, Karjalan ja Vepsän kielisen median, eli television, radion, sanomalehtien ja internetin toimintaa tasavallassamme sekä näiden kielten monipuolista käyttöä ja niiden roolin vahvistamista internetissä, nykyaikainen mediadynamiikka, median moninaisuus, verkottuminen ja globaalisuus sekä uusiutuva laitteisto asettavat uusia vaatimuksia. Toimituksemme on ainutlaatuinen siinä mielessä, että me ainoat maailmassa teemme ohjelmia karjalan ja vepsän kielellä. Ja toimituksella on suuri merkitys myös siinä, että omilla lähetyksillämme me yritämme säilyttää meidän kieliämme, meidän kulttuuria ja yritämme kertoa ihmisille, että meidän kielellä, karjalan kielellä, vepsän kielellä voi tehdä vaikka minkälaisia ohjelmia, voi kertoa vaikka mistä. Me olemme nyt siirtymässä digitaalimenetelmiin ja se antaa mahdollisuuden levittää meidän lähetyksiämme ympäri maailmaa internetin kautta ja myöskin digitaalitoimintahan kattaa suuremman alueen. Ihmiset saavat paremmin nähdä meidän ohjelmia, kuulla meidän ohjelmia. Tällä hetkellä Periodika Kustantamo on johtoasemassa kielten käytön kannalta internetissä. Meillä on kuusi omaa nettisivua, eli jokaisella sanomalehdellä ja aikakausjulkaisulla on oma nettisivu. Kustantamollakin on oma nettisivu. Meillä on noin 10 ryhmää kontaktissa, Facebookissa ja Twitterissä. Kaikki, mitä meillä oli julkaistu vuodesta 1991, on siirretty sähkömuotoon. Se kaikki laitetaan internettiin. Ja tuotantomme on vapaassa käytössä niin Venäjällä kuin ulkomailla. Tuskin löytyy toinen sellainen kustantamo, joka laittaisi tuotantoaan internettiin 4 kielellä ja jolla olisi niin laaja ja monipuolinen lukija- ja käyttökunta. Mutta joka tapauksessa tehtävämme on lisätä kuulijakuntamme sekä laajentaa Karjalasta ja sen elämästä kertovia materiaaleja. Istunnossa käsiteltiin myös viime lokakuussa Karjalassa vierailleen Maailmanpankin virallisen valtuuskunnan visiitin tuloksia. Vierailun tavoitteena oli kehittää yhteistyötä Karjalan alkuperäiskansojen kulttuuriperinnön ja kielten säilyttämisessä. Alkuperäiskansojen tukimisesta on tullut Maailmanpankin strateginen alue. Maailmanpankilla on iso projekti, jonka nimi on globaali eli maailmanlaajuinen dialogi. Ja tämän dialogin puitteissa ensimmäisenä pisteenä, jossa Maailmanpankki kävi, oli Karjalan tasavalta. Se on kunnia meille ja myöskin iso velvollisuus kehittää esimerkillistä yhteistyötä Maailmanpankin kanssa. Pankki voisi tukea meitä siis kolmella eri alueella. Esimerkiksi pankki voisi neuvoa, kuinka isot hankkeet toteutetaan, tai suurissa hankkeissa voisi antaa neuvontaa Karjalan tasavallalle ja alkuperäiskansojen järjestölle. Istunnon osanottajat myös pohtivat ja hyväksyivät Karjalan tasavallan päämiehen alaisuudessa toimivan karjalaisten, vepsäläisten ja suomalaisten edustajien neuvoston työsuunnitelman vuodeksi 2015. Rinno Rugeja, Roman Savic, Kirill Menshakov, Viestit Karjala, Petroskoista.